Morjesta. Tultiin tänne Kukin kanssa tänne meidän puutarhaan vähän puhuu kameroista ja filmeistä ja valokuvaamisesta. Vai mitä? Mä päästän sut pois, kun ei sua tää kuitenkaan kiinnosta yhtään. Vai mitä? Joo, mä oon huomannut, että näissä kuvaushommissa on ainakin kaksi semmoista, ainakin näissä analogikuvaushommissa on semmoista ääripäätä. Toinen on tämmönen hifistelevä ääripää. Tämmönen, että haetaan viimeisen päälle sävyisyyttä ja haetaan viimeistäkin yksityiskohtaa ja rakeet pois ja luetaan näitä Ansel Adamsin kirjoja ja yritetään ymmärtää kamera ja filmi ja printit ja kaikki ja haetaan sitä ihan viimeistä. Se on tosi hienoa hommaa. Mä itsekin yritän sitä aika usein. Tässä on yksi esimerkki kuvasta, jonka otin. Itse asiassa ei kovin kaukana sieltä, missä Ansel Adams teki työnsä. Eli tuolla Kaliforniassa. Tää on Colorado-joki. Yritin saada tähän etualan nurmikkoon sitä semmoista sävyisyyttä ja myöskin tonne taustavuoriin ja tohon jokeen. Ja vaikka sää ei ollut ihan täydellinen, niin jotain siitä varmaan tässä kuvassa kuitenkin on. No sitten on se toinen ääripää. Se on semmonen, missä haetaan rososuutta, haetaan semmoista elämänmakuisuutta ja haetaan semmoista ei niin välitetä näistä viimeisistä hienouksista ja siitä, että onko se tarkka ja onko kaikki sävyt tallella. Jos tämä ensimmäinen esimerkki oli Tchaikovskia, niin tämä toinen voisi olla sitten vaikka Sex Pistolsia. Ja mä oon huomannut, että mulle on tää neuvostovalmisteinen Smena 8 kamera ollut oiva kaveri tässä, kun haetaan tämmöistä rososuutta. Tää on ymmärtääkseni maailman eniten valmistettu kamera. Tää on aivan hirveä. Tää on tämmönen muovinen. Tää muovi on jotain tämmöistä halpaa, mustaa bakeliitin tuntusta. Tää filmin siirto toimii silloin, kun sitä huvittaa. Tää filmilaskuri ei toimi koskaan. Tällä tähtäimellä ei tee oikein mitään. Mutta tää linssi on hyvä. Eli kyllä tällä kuvia saa, kun on kärsivällinen. Tai sitten ei välitä näistä muovisista elementeistä. Tässä on yksi kuva, jonka mä otin tällä. Olin Helsingissä ja siinä tuli kasa semmosia kakaroita. Oliko ne kouluun tai päiväkotiin menossa. Ja heistä sitten nappaan kuvaa siinä. Ja tässä on tää filmin viritin ja tää laukasin tässä linssin vieressä. Ja se sormi menee siihen melkein automaattisesti näin. Ja silloin jos se on siinä, niin se kun sen on laukassut sen kameran, niin se jumittaa sitten toi suljin ja niin kävi tässäkin. Mutta ihan hauska kuva tuli mun mielestä. Sattumalla on osuutensa näissä hommissa. Ja tän Smenan tosiaan tää linssi on aika hyvä. No sitten näiden lisäksi on semmonen kolmas koulukunta ja se on nää Lomokinon vehkeet on semmosia. Se on niinku uutta tuotantoa, mutta neuvostolaadulla. Mutta ei valitettavasti neuvostohinnalla. Nämähän on aika tyyriitä vekottimia. Mä ostin itse tämmösen Lomokino Super 35. Tää on ihan erikoinen laite. Tänne pannaan normaali 35 millinen filmirulla. Sitten tästä kammesta väännetään. Ja se ottaa kovasti kuvia, kun tästä väännetään suljiin. Laulaa niin kuin kuuluu. Ja se ottaa semmoisen 120 kuvaa yhdelle rullalle, eli se ottaa semmosia kapeita siivuja, ja jos oikein nopeasti kammesta vääntää, niin saa 5 kuvaa sekunnissa. Siitähän voi sitten jo koostaa itselleen pienen elokuvan. Ja tää heiluu ja tärisee sun kädessä, tässä on hirveä huono tää linssi, tässä ei ole juurikaan säätöjä. Puolet filmeistä menee pieleen, kun tää vuotaa valoa, tai tää rikkoo sen filmin reijityksen, mutta sehän tässä on vähän niinku se osa ideana. Mutta olisi tästä nyt voinut vähän paremman tehdä yksi esimerkki esimerkiksi nyt tässä. Tässä on tämmönen tähtäin tässä päällä. Sen saa kiinni jotenkin näin ja sitten sen saa auki näin. Hyvä idea. Sä voit tähdätä kun sä kuvaa. Nyt kun mä tähtään sitä, niin kattokaas mitä käy.
Se menee tää kampi sieraimiin ja etuhampaisiin. Tässä on kyllä insinöörillä ollut hauskaa, kun se on tämän kammen suunnitellut ja sitä kokeillut. Taikka sitten ei se ole kokeillut, sitä on sekin mahdollista. Mutta tälläkin saa mielenkiintoista tavaraa aikaiseksi. Tässä on nyt yksi elokuva, jonka mä tuossa kesällä tein. Täällä on Tampereella toi keskusta ihan hajalla. Siellä on katepillaria ja kauhakuormaa ja ne rakentaa sinne kuulemma jotain ratikkaa. Mutta se on hienoa kuvauspaikkaa. Siellä on kaikennäköistä katastrofiaineista koko ajan. Mä tein tämmösen kauhukatastrofielokuvan nyt sitten tällä Lomokinolla. Katsotaan sitä, se on tämmönen. Noniin, mitäs tykkäsitte? Aika moista. En mä tällä ihan niin paljon oo ottanut kuin mä luulin. Se on aika työlästä kuitenkin koostaa noita elokuvia ja se osumaprosentti on niin huono, että aika monta rullaa menee hukkaan ennen kuin sieltä jotain löytyy. Tätä on aika hauskaa puuhaa. Tässä on niinku Ruotsin lahja ammattivalokuvaajille. Sitten tässä on sosialistisen neuvostotalouden lahja neuvostokuvaajalle. Ja sitten tässä on tämmönen, mikähän tää on? Tää on tämmönen vipstaakki. Meillä kaikilla saa oman näköistä aikaiseksi ja mä ainakin tykkään kokeilla näitä eri laitteita ja välillä hifistellään ja välillä ammutaan summan mutikassa. Tämmöstä tänään. Pitäisiköhän tehdä yksi elokuva?